Ankoitko morjesta? Ja tässä alkaa. No, sanotaan. Lol. Noin okei, mä sanon. No Niin, me vastaan nyt kysymyksiin, mitä te olette laittanut meidän viime videoon. Ja toivottavasti on hyviä kysymyksiä. Me ei olla luettu vielä niitä. Ja niin. Niin, mutta tänään vastata niihin ja sit, niin. Haluatko sä sanoa jotain? Sä mun laskut mulla huomenna. Oh, hello. Mä en voi lukea. Ota. Kiitos. No niin, se on Ankoitko morjesta. Moro kaikille. Ei oo. No niin, eli me tehdään nyt silleen, että me luvattiin, että me vastaan 7 tai 10 kysymykseen, me vastaan 7. Ja me tehdään silleen, että mä otan täältä nyt 3 kysymystä. Ja Lukas vastaa niihin. Ja sitten Lukas ottaa 3 kysymystä ja mä vastaan niihin. Niin. Okei. Let's do it. Anna mennä. Joo. Mersu vai Bemari? Bemari. Onko noin helppo vasta? Joo, Bemari oli mun pienestä asti molempia auto. Joo. Mä rakastan Bemaria. Lakko vai Deata? No totta kai Lakko. Lakko on se äijä. Paras YouTubettaja Suomessa ihan oikeesti. Se on äijä. Lempisarja. Mun lempisarja on sellainen, niinku, se on anime. Se on japanilaista piirretty sarjaa niinku Naruto. En mä tiedäks te mikä se on. Ja mun toinen lempisarja on The Walking Dead, mikä on jo loppunut. Ne oli tosi hyvä sarja ja kohta varmaan rupean katsoa jotain uutta. Niin. Oliko siinä? Siinä oli 3. Okei. Niin. Miksi sä aloitit vloggaa? Vlogaamaan. Niin. No. Mites mä nyt selittäisin? Lukas ehdotti. No joo, totta se on. Mä ehdotin tän. Ja Lukas ehdotti ja sitten mä olin silleen, voishan sitä kokeilla ja sitten tehtiin pari videoa ja oli ihan kiva ja sitten nyt alettiin vlogaa. Ei mitään ihmeempää selitystä sillä. Se on siisti. Se on siisti. Mä tykkään. Sä tykkäät. Kyllä. Löytävästi. Kyllä mä. Sitä minäkin. Niin. Mitkä on 3 hyvää ja huono puolta toisiamme? Hyvää puolta. Toisissanne. Sori, mä ollaan huono suomi. 3 hyvää puolta sus. Niin. Sä oot hauska, Joo. huumorintajuinen, Juu. kiltti. No, se oli totta kyllä. Huono huono? puolet. Sä oot pelkuri. Totta. Sä puhut liikaa. On totta. Sä et ikinä vastaa puhelimeen. Ja sekin on totta. Kun menet aina vastata puhelimeen. Silloin varsinkin kun mä pelaan pleikaria, niin silloin mun ei kannata edes yritä soittaa. Mikun hyvä puolta on se. Sekin on kilti äijä. Tosi hyvä äijä. Miku on aivan vitun futiksessa. Se on ihan oikeesti, sillä tulee hyvä tulevaisuus. Ja 3. hyvä puoli on se, että Miku on oma ittees. Se ei yritä mätkiä ketään. Se on ihan oma ittees äijä. Se ei yritä olla joku Ronaldo tai joku Keesä tai joku muu. Se on Miku. Mikä joku oltais. Se on äijä. Ja huono puoli Mikussa on se on koulukiusaaja, mutta se kiusaa vain yhtä henkilöä koulussa. Arvaakaa kuka se on? Minä. Se on just minä. Se teki mulle tommosen haavan tänne. Mä en nyt pysty näyttämään sitä, mut niin. Älä mä nyt mene yksityiskohtiin. Jatka vaan. Okei. Toinen huono Mikus on se. Se on joskus hiljainen. Niin, jotkut luulee, että se on ylimielinen, mutta Miku ei ole ylimielinen. Mutta en tiedä, oliko se huono puoli vai hyvä. En mä tiedä, mutta Miku näyttää ylimieliseltä, mutta se ei ole ylimielinen. Uskokaa.
Ja kolmas olisi sellainen, että vittu kun Mikolla ei ole mitään huonoja puolia oikeesti niin paljon. Mikko on... En mä osaa sanoa oikeesti. En mä keksi sulle sitä kolmatta. Mikko on vain niin... Se on niin täydellinen äijä, että... Ei. Että oikeesti mä en keksi kolmatta. Sori. Okei, vielä yksi. Mikä on outo uni, mitä ootte nähnyt? Se on taas meille niinku kysymys. No, sanot sä eikä ku... Mikä on oudon uni, mitä mä oon nähnyt? Niin, puhutaan kovempaa. En mä nyt oikein tiedä. Ei tuu silleen mitään mieleen. Ja yksi mä näin semmoista unta, että no Pokemon-peli tuli jos siihen samoin aikoihin ja Pokemon tykkäsin tosi paljon siitä sarjasta, totta kai oli pakko ladata sitä peliä. Pelailin sitä, niin sit oli ihan innoissaan siitä pelistä, niin sit kun menin nukkumaan illalla, niin totta kai mä näin yöllä unta sitä, että mä olin jossain Pokemaailmassa tai mä olin jossain läbyrintissä, missä oli Pokemonia ja mä jahtasin niitä. Se oli aika siistiä, mutta se oli samalla aika outoa, kun mä heräsin aamulla ja rupesin miettimään, että mitä ihmettä mun päässä pyörii, kun mä näen tommoista unta. Ite en tykkää pelata Pokemon Go. Ainut syy on se siihen, että mun puhelimen, niinku Samsung Galaxy S3, se niinku ei pysty laittamaan sitä peliä. Se on ainut syy. Ja mun outon uni, mitä mä oon ikinä nähnyt, oli sellainen. Mä olin niinku Prismassa. Yhtäkkiä valot sammui. Tuli punaiset valot. Mä vaan kävelin suoraan. Yhtäkkiä jotkut zombit, mä en tiedä mikä ne oli, jahtas mua. Ne sai mut kiinni. Mä heräsin siihen. Ja mä olin ihan helvetin hikinen. Mä tärisin. Ja mä näin sitä unta ja varmaan... Mä näin sitä unta 3 kertaa. Ihan samanlaista. Se on niinku ihan outo. Kysytkö muuten kolme? No, otetaan vielä yksi kysymys. Tämmönen bonuskysymys. Oletteko sinkkuja? En ole sinkku. Niin, Mikko ei ole sinkku, mut... I'm single ladies. Mä oon sinkku. Mä yhteyttä. You used to call me on my cell phone. Joo. No niin. Joo. Se oli sitten tässä tän kerran video ja toivottavasti tykkäsitte. Seuratkaa meitä. Tilatkaa kanava, jos tykkäsitte. Älkää tykätkö, jos ette tykännyt. Voitte laittaa dislike, jos ette tykkännyt. Nähdään seuraavassa videossa. Se oli MK ja alku. Hey little mama with that tight dress on, I got a small proposition for you. You look kinda sexy, got it going on. Here's what I want you to do. Come a little closer, let me see that thong. Let me slide this number to you.